ottelun lehdistötilaisuuteen. Otetaan ensin valmentajan yleisellä kommenteilla tästä illasta. Ensin verrasjoukkojen päävalmentaja ja Pasi Räsänen. No toi on aika helppo kommentoida tätä iltaa, kun katsoo noita lukemia, mutta toisaalta se on joskus opettavaista ottaa vähän kunnolla turpaa, mutta eipä tarvitse miettiä, kuka oikeasti on tämä sarja kovin joukkue. Ja siis kauhealla työmoraalilla vetivät taas hommia tuolla noin ja vähän kakkosmiehistöllä tulivat jo 10-1 löyvät tuohon tauluun, niin vähän siinä ei tarvi playoffeissa varmaan yksi ennakkosuosikki ja se on ja kuulin vissiin, että Lappeenranta on jo varattuna, että annetaan pojille siitä sitten tiukka matka sinne, mutta me analysoidaan tuo meidän oma peli tuolla keskenään ja opitaan siitä ja voi olla hyvä herätys tuolle meidän joukkueelle ja mennään eteenpäin. Pakko vielä kysyä tuosta, olit pettynyt joukkueen esitykseen tuossa perjantaina Rokia vastaan, niin mitä asioita tuossa pelin jälkeen omalla joukkueelle sanoi? Pystytkö yhtään tässä niin kuin äkkiseltä ennen kuin analyysejä on aloitettu tekemään, että mistä tämä tilanne nyt on johtunut? Kaksi ottelua tappiota, niin pystytkö yhtään avaamaan tavallaan syitä siihen? Syitä on monennäköisiä, mutta tämän päivän tappioon niin ei tarvitse paljon selitellä, että siellä oli niin kova joukkue vastassa, että perjantaina käytiin kyllä paljon keskustelua siitä, että miten pelataan ja sitten yritettiin vähän huilata ja ladata akkuja tähän, mutta vastus oli liian kova tänään. Kiitos. Kiitoksia sitten kotijoukkojen päävalmentaja Maso Lehtonen. Onnittelut voitosta 11 perättäinen voitto putkeen. Minkälaisia ajatuksia tämä iltaista kamppailusta? No joo, ei saatiin hyvä alku, että toi lukemat aika rumat kuitenkin sitten siihen peliin nähden. Pelihän oli kuitenkin sitten kaikin puolin tasaisempi, mutta onnistuttiin tänään maalinteossa aika lailla joka tontista, mitä saatiin, ja hyvä niin, ei se huono ole kenenkään itseluottamukselle, että saadaan maaleja aikaiseksi, ja mun mielestä niin kuin huippuasia pysyttiin peluttaan. Kuitenkin kentällinen 3 hyökkäjää ja epäilässä 2 hyökkää ja 1 pakki kuitenkin suoraan meidän A-junnuista nuorten mestiksestä, niin pystyi pelaamaan kuitenkin kokonaisen pelin ja kertoo siitä, että miten hyvää työtä tuolla tehdään tuolla meidän junioripuolella ja A-junnuissa, että siellä pysytään kuitenkin äijä nostaa ja he ovat heti tuossa perhettä mukana ja kertoo sitä arjesta, mikä se on meillä yhteistyö täällä, niin toimii että se oli ehkä se isoin asia tänään mulle ja ei mitään, peli muiden joukossa huomenna ei taas saa yhtään sillä pelillä, että huomannut, että on taas miettiä sitten perjantaita ja mennään eteenpäin. Niin pakko kysyä tällä hetkellä tosiaan 11 voittoputkeen. Ketterä pikkuhiljaa alkaa lähennellä Jukuria yhden kauden voittoa, niin tästä 14 voittoa putkeen tuli sillä kaudella. Itse asiassa toiseksi kovin voittoputki oli 12 voittoa, mutta tavallaan millä mallilla joukkue peli tällä hetkellä on? Pudotuspelit alkaa lähestyä muutama kerros enää jäljellä, niin minkälaisia signaaleja siellä on tällä hetkellä tullut? No ihan hyvällä mallilla, että tietysti tuo nyt on niin kuin Pasi tietää, että se on 1-2, niin se on huomenna ihan 11 voittaa. Se on ihan hyvä. Huomenna ihan hyvällä mallilla, joo, että voi vähän jo paukutella. Välillä kun pomppii, niin pomppii Pasi, kyllä sä tiedät se. Vähän säkää käy välillä, mutta ihan hyvällä mallilla, että että pysytään kuitenkin olemaan niin kuin mekin kärsivällisiä, että se on, meidän pitää sitten kuitenkin tietää, että sitä vaikeitakin aikaa tulee vielä ja ei tästä nyt niin kuin laskettelua mene. Tämä runkosarjakaan loppuu, että nämä on tärkeitä pelejä meille koko ajan kehittääksemme ja tietysti töissä oli jatkaa terveeksi ja homma kulkee, mutta en mä tällä hetkellä ole huolissani. Hyvä, kiitoksia valmentajalle sitten paikalla olevan lehdistön, kun esittää kysymyksiä. Näyttää vähän siltä, että ei ole, joten lehdistötilaisuus päätetään tähän turvallista kotimatkaan Savonlinnaan. Kiitos.